Mä halusin poimia täältä vielä tämän ikääntymisjutun, koska mun mielestä kauneus ja ikääntymisen pelko ei ole oikeastaan sama asia. Mä vähän perustelen, että miksi. Ensinnäkin kiinnostus kauneuteen on mulla ollut oikeastaan ihan sieltä pikkutytöstä lähtien. Tosi ympäristö oli silloin vähän sellainen, että se ei suhtautunut siihen kauneusharrastukseen yhtään positiivisesti, enkä mä silloin oikeastaan pystynyt sitä juurikaan toteuttamaan. Mutta nyt kun mä oon aikuinen itsellinen nainen, niin mähän voi toteuttaa asioita todella vapaasti ja sitten me päästäänkin ehkä tähän onnellisuusasiaan. Mun mielestä on huomattavasti helpompaa olla onnellinen silloin, kun sä oot aikuinen, koska sä pystyt itse vaikuttamaan niin paljon siihen, että missä sä oot, missä sä asut, kenen kanssa. Ja sit sulla on sitä elämänkokemusta, joka auttaa sua pärjäämään paremmin tässä viidakossa, missä me eletään. Ja ehkä pääsemään sieltä viidakosta pois sinne semmoiseen niin kuin jonkunnäköiseen paratiisiin, jossa ei ole sellaista eloonjäämistaistelua joka ikinen päivä. Kauneudella on kyllä tekemistä hyvinvoinnin kanssa, terveyden kanssa aika paljon. Mä jossain aikaisemmalla videolla sanoin, että silloin kun mä oon ollut tämmöisissä niin kuin hyvin raskaassa ihmissuhteessa, niin oli muuten aika vanhan näköinen nainen, nuori nainen. Ja eikä se kertoi siitä, että kuinka paljon se niin kun saattaa tuommoiset niin kun rankat ihmissuhteet syödä ihmisten sisältä elämänä. Ja silloin et sä pysty sellaisessa tilanteessa välttämättä kauheasti kukoistamaan, kun se on sellaista eloonjäämiskamppailua se joka ikinen päivä. Mä nyt vähän karrikoin tätä, mutta saatte pointista kiinni varmaan. Ja ehkä nyt kun mä alan olla tällainen ikääntynyt lady, niin mä nautin ihan hirveästi siitä, että nykyään tää elämä on ihanaa ja mä pystyn tästä nauttimaan ja mä pyrin pitämään mun terveydestä hyvää huolta ja onkin onnistunut tosi hyvin pitämään. Mulla on ollut siinä onnea ja varmasti elämäntavatkin on tukeneet sitä aihetta, niin jotakin tämmönen niinku worship of life. et kun me ollaan täällä kerran, niin nautitaan tästä reissusta ja se sisäinen kauneus voi joskus heijastua myös siitä ulospäin. Et kyllä mä uskon, että se jollain tavalla säteilee ja tässä ei ole kyse, että täyttää muiden kauneusihanteita, vaan kyse siitä, että vietät semmoista sun näköistä elämää, semmoista, mistä sä just tykkäät ja teet niitä just sulle tärkeitä asioita.